Mä en ollut nuorempana porukan vahvin tai nopein, mutta kyllä mä muiden perässä pysyin. Mä en myöskään ollut järisyttävän lahjakas, mutta oli tarpeeksi sinnikäs jatkamaan treenaamista ja lunastamaan omat odotukset kovalla työllä. Mulla on aina pienestä pitäen ollut unelmana olla joku päivä Suomen kaikkien aikojen paras miespika-aituri ja voittaa ehkä arvokisoissa myös mitali. Se lisäsi mun uskoa siihen, että hei, vielä tulee se päivä, kun saan tulla etusormet pystyssä maaliin ja tuulettaa voittoa. Mutta tää on mun tarina, mun kulkema polku. Jos olisin tehnyt jotain eri tavalla, olisinko välttämättä päässyt tähän pisteeseen?